kaikki paikka. Oletko käynyt kolesteroliin nyt ottamassa? En oo käynyt. Ei. Koskaan? Kielet on näköjään ihan saanut. Se ei vissiin hoitanut sitä ollenkaan. Ei kai se, kato, ei ennen silloin tutkittu ja ei se ollutkaan sairasta. Se vaan mitä se sydämessä oli tuntenut niitä pistoksia, niin ei se myöskään ollut. Sitten ei sillä ollut mitään. Jaa. Räämöjä. Kun se ruhuttu mata sen ensin.